19 maalia. Maalipörssin kakkostila. 5 Vantaassa pelasi. Ja täksi kaudeksi sitten HJK:hon. Nyt on kovaa painetta siellä HJK-puolustusalueella. Sainio, ja Sainio laittaa etukulmasta HJK:lle 1-0. 20. peliminuutti. No, toki sellaistakin on tapahtunut tuonessa vastaan. Viime kaudella oli tappiolla ja siinä sitten 4-2 voitto lopulta Pekolle tuli. Riefner loistava nosto boksiin. Siellä on Saarinen, pääsee nostamaan ja lopulta Meriluoto ehtii siihen ätiin. Kyllä oli lähellä se PK:n tasoitus maali. Enlund. Ja tuottaisiko tämä erikoistilanne sitten HJK:lle tulosta? Hyvin se pallo tulee ja Varlisti jää sinne pomppimaan ja lopulta sen sitten Mäkelä pääsee poimimaan. Salmi hakee HJK-pelaajan kautta seinän ja Koso pääsee tulemaan. Koso lähtee laukomaan, vaarallinen veto on, menee hiukan maalin ohi. PK saa tuosta pallon ja Nurmela lähtee nyt nousuun ja nyt Nurmela kivää siinä revitään siitä. Ei rikettä tulee, pallo edelleen pysyy PK:lla. Nostetaan sinne boksiin Colliinille. Colliin edelleen pitää pallon itsellään. Saa nostettua pallon. Hyvä keskitys on. Ja lähellä on, ettei jäsi Riefner tätä ottelua tasoittaa. Ahtisen kulmapotku lähtee. Ihan hyvän näköinen pallo se on. Nurmelalle se tulee. Ja pomppii sitten lopulta Bröjerille. Bröjer nostaa sinne boksiin. Siihen tilaan, missä omia pelaajia ole. Sitten lähtee Koson yritys, mutta menee. Sieltä lähtee Sainion vapaa potku, Saari sinne pääsee päineen väliin ja puskee 2-0. Maija Saari tekee HJK:lle 2-0 maalin. Joten tällä yrittää PK sitten herätellä tuota omaa joukkuettaan. Pelaaja tuossa rajaheitossa, mutta lopulta se omille menee, mutta nopeasti siinä pallon menetys tulee. Bröjer, pääseekö vielä laukomaan? On varallisesti siellä boksissa, pääsee pelaamaan Colliinille. Colliin ei siihen palloon kuitenkaan pääse. Jos sen maalin aikoo tässä vielä tehdä. Ja nousta taistelun mukaan. Sieltä lähtee veto. On niin hyvä veto. Kautta keskitys. Nää tulee. Ahtinen tyylikkästi liukuu ja pääsee tuohon palloon. Ja näin Hanna Kapiainen viheltää tämän ottelun päättyneeksi. Ja HJK voittaa PK:n ensimmäisen kerran 5 vuoteen naisten liigassa.